No, joo, taas siellä yhä. Parasta ettei kukaan. Ei. Perjantaina mun pitää lähteä laivalle perjantaina. Ja sitten pappahan menee pelaamaan ja kaikki, niin se on vasta 6:30 aikaan kotona. Niin haluatko mennä mummilua vai famulua? Jos se vie sut sinne niin kauaksi aikaa, kun se menee pelaamaan. Minä tiedän. En mä tiedä. No kumpien? Mummilua. Sitten jos Noova on famulua, niin sit taas menee hämppäläksi. Joko? Häh? En mä tiedä. Soita hyvä mummille, muffalle, jos sä saat mennä sinne. No vaikka. Niin nyt tee toi Burnex, joka on myös tosi tärkeä, tai tiedäkö? Mutta Iron X. Ihan vaan sen takia, että se olisi kestävä. Tehdään näin. Se saa 8 pistettä toittoa. Ja plus tuo. No niin, katsotaan mitä meidän Iron Axe voi tehdä. No niin, kokeillaan. Jep, se toimii vaan Axella. Outoa kyllä. Tänään mä tää hieno talo. Tässä se olisi hyvä. Enkä tiedä mistä. Mitä? Pitäisikö käydä tappamassa? Oota. Ui! Niin Olva sai vielä siellä vielä 3 tuntia, niin katsotaan mitä sitten käy. Moi! No joo, Golds on mukaan. Ei mukaan edes pysty tappamaan nyt. Katsotaan vähän mitä täältä voisi niinku vähän saada. Tässä jossakin vaiheessa jopa nimetä semmoinen talo. Tää on niinku tuo semmoinen oikea koti. Että on yksi base ylös, jos. Siinä tulee hyvä juttu. Tehdään joku tämmönen pienen tornitapainen talo, paitsi et teette budista. Tehdään niin, joo. Sitten pistää vaikka kankilumessa. No näitte varmaan joksi kattoo. No, tässä on tulos. Ja olen jo tainnut päättää nimen.
Ja sopivasti yksi sellainen sainkin. No vaikka... Kanki... Lumessa. Eiköhän tuo jo. Se on kanki lumessa. Ihan niinku siellä vallattoman videossa kanki jäässä. Taisi joka matkia. Ja nää loput budit, no en tiedä. Tää noin. Noin. Ja samoin tästä niin saadaan aika monta tikkaita. Blup. No niin, katsotaan. Tommonen ei nyt ihan noinkaan. Ja katsotaan seuraava. No ei nyt ihan noinkaan. Seuraava. No ei nyt ihan noinkaan. Seuraava. No ei nyt ihan noinkaan. Seuraava mennä tuohon ja... Nyt. Ollaan 3 stackia lädereitä. Mennään tämän kankilumessa rakennuksen huipulle. Näyttää pieni, mutta aika hieno se mun mielestä silti. Ja ok. Niin. Nyt tuli mieleen. Nyt kolahti oikein kunnolla. Sitten semmoset, no miten ne nyt vitsi onkaan? Nämä fensit. Onks ne fens? Kana fens mun mielestä ainakin. Eiks niinku tehdä niinku jotenkin niinku näin? Mutta jotenkin niinku... Ei... Piip! Sitten jotenkin... Mitä? Niinku tämänkin piti niinku mukaan... Oh! Ootako mä teen nää? No nyt saatiin vihdoinkin fensit. Ja officiaan niin tehdään niinku... Joku tää... Oiks näin? Miten niinku nää... Niinku jotenkin niitä täällä fens... Keit tehtiin. Aivan varma miten se tehtiin. Hetkinen. No jos vaan mä en niitä voi. Niin ei mä niitä tarvii. Come on. Tehdään perusliikin oven myös. Se on ihan niinku mä ite haluan. No voi piip!